ehkä niinku mun erittäin vaatimattoman journalistiuran niinku pahin tikki. Ja niinku toivotaan, että ei puhuta enää rustoista, mutta Kotvan kuluttua mä kyselen, miltä tuntuu olla Punavuoren Taakeen äijä ja niinku ylipäätänsä Taakinkin. Moi, hyvät juhannukset. Kiitos. No niin, ja kuten äsken lupasin, niin on kyseessä haastattelu vähäpätöisen journalistin ja Suomen taakimman miehen kanssa. Toni, mikä Jussi meininki? Mikä on Suomen taakin mies, kun mä ymmärrän Raamal mulle murretta. Eikö se ole Helsingin läppä? Sä oot Suomen taakeen mies. Ei se ole stadislangia kylläkään. Taaki on todellakin Punavuoren slangia. Mä oon kyllä Punavuoret, mä en tiedä mistä sä oot Punavuoren syntynyt, kellarissa vai vintillä, mutta ei se ole ihan sellainen. Pannuhuoneessa pidetty, vältetty kontakteilta. No sit se ymmärtää. Mitä sä kysytkään? Mitä on juhannus mennyt? Kuolema ja kurden välillä myös tässä, että suomalaista juhlaa ja Raama on nyt 3. vuosi ja välillä vähän esiintyjänä ja välillä vähän juontajana ja kaikkea muuta, kun on vähän toinen monitaiteen alan harrastaja. Dynaaminen moniosaaja. No, kun ei ole hyvä missään, niin täytyy kaikki kokeilla. Että se on parempi olla kuin puolihyvä sitten monessa alassa. Että kun ei ole paras missään, niin kumminkaan periksi ei pidä antaa. Että täällä on kiva olla. Täällä on suomalaisia bändejä, suomalaista musaa, suomalaisia ihmisiä pitämässä hauskaa suomalaisittain. Niin mikäs parempi paikka mulla kuin olla silloin kuin täällä, koska mä oon täysin suomalainen. No Toni, pakko sanoa, että sä et todellakaan missään niin et paras, vaan sä oot hefä. No tossa on sen verran, kun sua vähän tätä korjaan, nimittäin onhan mä kumminkin kiistaton Suomen raskasan ammattinykkelyn mestari, että siinä mä kyllä olen paras, että journalistikaan näköjään ei aina tiedä kaikkia, vaikka ne luulee, että se mikä teidän suusta tulee on totuutta, mutta näin ei ole suomalaiset. Ismo Kallis, mä sanoin nimenomaan, että mä en sillä, että sä olet todellakin mestari jossain. Jossain joo, mä oon kotona mestari kumminkin, että nyt on kyllä 1 kissa vähemmän, että mulla on 2 kissaa vahimaa, niillä on monella 4 jalkaa, kato, kun yksi piti panna pihalle, mutta kun Suomessakin on sille, jos 3 kertaa jää koulussa luokan, että vaihtaa kouluun. Mä oon jäänyt vaan 2 kertaa. No se on sulle hyvä. Jaksat sä Toni nostaa mut? Totta kai mä jaksan sut nostaa.